Seuraava puhuja toimii metsänhoidon tutkimusprofessorina Luonnonvarakeskuksessa. Tässä puheenvuorossa kuulemme seurantatutkimuksen satoa Pohjoisen Suomen jatkuvapeitteisen metsän kasvatuksen männiköistä. Ole hyvä, Pasi Rautio. Kiitoksia ja kiitoksia järjestäjille kutsusta. Ennen kuin hyppään tuonne pohjoisiin männiköihin, niin tämmöinen kaupallinen tiedote. Tosin meille vähän huonoa bisnestä, koska tämä on ilmainen. Mutta tämä nyt on jaossa tunti sitten tullut ulos. Voitte käydä tämän lataamassa, ei nytten, mutta sitten esitelmien jälkeen. Eli tämä on Johanna Roudan ja Saija Huuskosen toimittama teos, jossa oikeastaan kaikki nämä tämän päivän aiheet plus sitten paljon muutakin tulee esiteltyä aika seikkaperäisesti. Siellä on käyty läpi, mitä kirjallisuudesta tällä hetkellä löytyy ja tulee kannattavuutta, uudistumista, biodiversiteettiä, suunnittelua ja kaikkea tätä ongelmatiikkaa myöskin, mistä Jussi jo tuossa äsken kertoi. No niin, mennään itse esitelmään ja aloitan voivottelemalla, että tämmöinen meillä tilanne on männiköiden suhteen. Meillä ei semmoisia pitkäaikaiskokeita ole, mutta jotakin kuitenkin löytyy. Lähinnä niiden pohjalta voidaan tehdä johtopäätelmiä uudistumisesta. Mutta yhtä kaikki niin toistaiseksi toi uudistumisen kasvun ja tuottavuuden ennustaminen juuri näillä simulaattoreilla on ollut männiköiden osalta vähän vaikeaa. Mutta niin kuin sanoin, niin ei me nyt ihan huppupäässä mennä, että meillä on liittyen just tähän uudistumiseen niin kokeita, jotka on jo toistakymmentä vuotta vanhoja. Ja sitten Jussi kertoi tuossa noista luvalla tai luvatta tehdyistä vanhoista kokeiluhakkuista, joita on 80-luvun alusta lähtien jo tehty. Eli sieltä löytyy sitten jo puustotietojakin 30 vuotta taaksepäin. Eli lähdetään pienaukkokokeilla, joka on tuolla Rovaniemellä perustettu yhteistyössä Metsähallituksen kanssa. Lintuperspektiivistä tämän näköinen ja kaavakuvana ehkä vähän selvempi. Siellä on 20, 40 ja 80 metrin läpimitaltaan siis olevia aukkoja, jotka on kooltaan siis 0,03, 0,13 ja 0,5 hehtaaria. Ja niin kuin ehkä joku hoksaakin, niin tuo viimeinenhän ei lain mukaan ole pienaukko. Mutta me haluttiin tehdä mukaan tuommoinen, että nähdään, että kun sitä suurennetaan sitä lain 0,3, joka on siis se suurin pienaukko, jota ei tarvitse uudistaa, jos ei ole uudistamisvelvoitetta lain mukaan, niin saavutetaanko me jotakin vai menetetäänkö me jotakin. Eli sen takia meillä on tuo 80 metrin aukko. Ja se, miksi tuo uudistuminen on tärkeää, on se, että jos me joudutaan uudistamaan, niin se on kallista puuhaa. Varsinkin, jos siinä pitää tehdä maankäsittely, niin kuin usein pitää. Sen päälle sitten kylvö tai istutus, tosin voidaan luontaisestikin uudistaa. Joka tapauksessa, jos se voidaan välttää, niin me säästetään aika paljon rahaa heti siinä alussa. Ja nyt kun puhun noista uudistumistuloksista, niin tässä on muutama referenssi, joka ehkä kannattaa pitää mielessä. Lapissa noiden männiköiden lain asettama velvoite on 1200 tainta hehtaarille 20 vuodessa, joka on kyllä aika vaatimaton tavoite, jos katsoo noita Tapion suosituksia, jossa kylvöllä pyritään tuonne 4 000 tai 5 000 taimeen hehtaarille, ja sitten jos istutetaan, niin mennään tuonne plus 2 000 taimeen. Eli nämäkö pitää mielessä, niin tämä meidän tulos näiden pienaukkojen suhteen, eli pystyakselilla on taimimäärä, niin kun katsoo 40 metriä, joka on siis sen 80 metrin aukon keskellä, niin sieltäkin löytyy 14 000 taimia. Eli ihan sanoisiko loistava tulos, voisi näin sanoa. Ja sitten kun mennään lähemmäs metsärajaa, josta tietenkin tulee enempi siementä kuin siellä keskellä aukkoa, niin ollaan jo tulee yli 20 000 taimia. No se, mitä en tuossa äsken sanonut, on se, että meillä oli tässä myöskin maankäsittelyn mukana, joka on tässä kuviossa. Ja sitten kun katsotaan, että miten tuon maankäsittelyn suhteen taimia syntyy, niin vaikka oltaisiin tuolla nollakulmassa, jossa ei siis ole tehty maankäsittelyä, niin sielläkin taimia on yli 10 000, eli 2 kertaa se, mihin Tapion kylvösuoritus perustuu. Eli tämän perusteella voisi sanoa, että pienaukkojen uudistuminen on aivan loistavalla tasolla. Mutta tässä pitää tehdä semmoinen huomio, että toi kappalemäärä per hehtaari ei ole ainoa kriittinen asia.
Tyypillisesti luontaisessa uudistamisessa käy näin, että siellä on tuommoisia tihentymiä, joissa käytännössä 1 tai 2 taimea pääsee jatkoon, kaikki muut hakkaa itsensä tuulessa hengiltä. Ja sitten toisaalta siellä on tuommoisia aukkoja, joissa ei ole yhtään mitään. Eli tämä ei sen metsän kasvatuksen kannalta ole optimaalinen ratkaisu tietenkään tällainen. No se hyvä uutinen on se, että sitten jos katsotaan, millä todennäköisyydellä me sinne taimia saadaan, kun maankäsittelyä tehdään, niin täällä kulmassa, jossa maankäsittelyä ei ole ollenkaan, niin se todennäköisyys on sille, että siellä taimia ei löydy, on 30%, mutta sitten kun tehdään tuommoinen 10–15% maanpinnan paljastus, niin me päästään jo siihen, että sillä tyhjiä koealoja ei enää ole. Eli suht vähäisellä maankäsittelyllä päästään siihen, että se on tasainen se taimikko. No maanomistajat, metsänomistajat, jotka käy tutustumassa noihin meidän kokeisiin, niin kysyvät joka kerta, että mitä tuolla välialueella sitten tapahtuu, mitä siellä pitää tehdä. No ensinnäkin voidaan katsoa se, että mitä sillä tosiaankin tapahtuu, mitä uudistumiseen tulee. Tämä kaavakuvahirviö, joka näyttää lentokoneohjaamolta, niin on se meidän koealajärjestely, eli siinä on 20 metriä aukko, tuo iso ympyrä. Siellä on noita koealoja ja sitten tuolla metsän siimeksessä on myöskin koealo. Ja kun katsotaan, miten se uudistuu, se on tuossa tuolla puolella, niin aika masentavahan tuo tulos on. Eli siellä on suurin osa noista koealoista on 0 koealoja, kun taas jos katsoo tuolla pienaukoilla olevia koealoja, niin se on tällä 0–20, mitä taimea sieltä löytyy. Eli voi sanoa, että jotain siellä täytyy tehdä, jos se halutaan, että se uudistuu toi välialueen metsikkö, ja tulee siihen vähän myöhemmin uudestaan. No meillä on tästä myöskin jonkun verran jo 10 vuoden tuloksia, ja sieltä nyt näkyy sitten se, että nuo pienimmät aukot niin taimet kasvaa siellä vähän huonommin, joka johtuu siitä, että se reunametsä on tietenkin siinä lähempänä ja se isojen puiden kilpailu rassaa, samoin kuin ne varjostavat tietenkin. Eli johtopäätöksenä tästä pienaukkokokeesta voisi sanoa sen, että taimia syntyy, taimikko on suht laikuttainen, jos maankäsittelyä ei tehdä, mutta sitten suht kevytkin maankäsittely riittää. Reunametsä vaikuttaa tietenkin siellä pienillä aukoilla enemmän kuin suurilla. Se suuri kysymys siis on, että mitä ja koska tehdään niillä välialueilla. Ja tässä on yksi ratkaisu sitten, mitä siellä voidaan kokeilla. Tämä on välinnöshakkuukoe, joka nyt ei kaikkien mielestä välttämättä ole se peitteinen metsänkäsittelymuoto, koska jossakin vaiheessa tämä rajoitetaan nurin. Mutta siksi toiseksi meidän kaikki nämä koealat on vielä pystyssä, eli ainakin vielä ne on peitteisiä ja voidaan miettiä, että miten se pysyy sitten peitteisenä, jos halutaan jatkaa sitä peitteisenä sitä kasvatusta. Joka tapauksessa tässä siis on erilaisia puuston tiheyksiä, 50 kappaletta hehtaarilla, 150, 250 ja sitten on tuommoinen kontrolli, jossa ei ole tehty mitään, eli se on siis harventamaton. Ja sitten lisäksi tuolla saarassa 50 ja 50 tiheydessä on maankäsittely, äestys nimenomaan. Ja tuo 50 kappaletta hehtaarilla on niin sanottu siemenpuumenetelmä, että jos se on joillekin tutumpi. No tuosta nyt jo näkyy, että tuolla kontrollissa ei hirvittävästi tapahdu, eli aletaan olla siellä niin kuin, jos tässä olisi uudistamisvelvoite, niin siellä on lain rajoilla, että aika vaatimaton on tuo uudistamistulos. Ja sitten kun ruvetaan puustoa harventamaan, niin taimia rupeaa tulemaan lisää, aika loogisesti. Ja sitten kun tehdään äestys, niin ollaankin jo sitten aivan toisissa lukemissa, eli aika selkeä ja odotettu tulos. Taimien kasvu oli ainakin minulle vähän yllätys. Tuo kontrollin tulos, tämä, joka ei niin kuin tuossa 14 vuoden aikana näytä liikkumaan mihinkään, niin kieli vähän siitä, että siihen metsään on aika vaikea sitä toista tai kolmatta jaksoa rakentaa siihen männikköön, kun taimet ei mihinkään kasva. Todennäköisesti näin, että sieltä vanhemmasta päästä kuollaan pois ja uusia pienempiä tulee tilalle koko ajan. No hirvettävästi tuo ei auta, kun ruvetaan harventamaan, mutta sitten tosiaan tuolla kun tehdään kunnon harvennus tuonne 50 runkoon ja sitten vielä siihen maankäsittely päälle, niin sitten taimet kasvaa jo aivan eri tavalla.
Eli se johtopäätös tästä välinosakkuukokeesta olisi siis se, että mänty uudistuu heikosti tuolla peitteisessä metsässä, joka näkyy myöskin siellä pienaukkojen kontrollimetsässä, siellä metsän siimeksessä siis. Ja puuston pitää siis olla aika harvaa, jotta se uudistaminen onnistuu. Tulen kohta tuohon vähän tarkemmin. Ja tässäkin maankäsittely takaa uudistumisen ja lisää kasvua. No sitten Jussi jo tuossa mainitsi noista luvalla tai luvatta tehdyistä kokeiluista. Ja nämä me löydettiin tuossa muutama vuosi sitten yhden toisen projektin tiimoilta. Tuli puhetta tämmöisistä kokeiluista, joita on tehty 800-luvulta lähtien. Me tietenkin innostuttiin ja ruvettiin kartoittamaan niitä, pyydettiin Metsähallitukselta listaus, ja niitähän löytyi Lapista 2 000. Ne on kuusikoita, männiköitä, turvemailla, kivennäismailla. Ja noista me nyt sitten valittiin etukäteen kivennäismaakohteella olevat männiköt, ja sitten ilmakuvien ja maastokäytien perusteella valittiin tämmöinen joukko. Ja tähän joukkoon päädyttiin nyt lähinnä siksi, että me pistettiin latki kiertämään ja kerättiin kolehtia Metsähallitukselta ja muilta lappilaisilta MTK:lta ja Metsäkeskukselta ja muutamalta yhteismetsältä, ja tähän meillä oli varaa. Että lisää lahjoituksia otetaan vastaan, jos joku haluaa lisää koealueita. Hyvä. Uudistuminen. Tuommoisessa harventamattomassa metsässä tyypillisesti, jos katsoo viitteitä, niin pohjapinta-ala on noin 20-35 neliötä hehtaarilla. Ja täällä lappilaisissa männikoissa ollaan aika tyypillisesti tuolla lähempänä 20. Ja sitten jos me halutaan saada aikaiseksi 2000 taimea hehtaarilla, niin se pohjapinta-ala pitää laskea tuonne 6 tai 7. Eli yli puolet siitä puustosta pitää poistaa, jotta sinne saadaan valoa sen verran, että se uudistuu. Tämä oli ensimmäinen ja ehkä se tärkein tulos, mitä tuohon uudistumiseen liittynyt koealolla. No sitten kasvu vaihtelee vähän eri puolilla Lappia, mutta tuossa 15 vuoden iässä niin taimet on tuommoinen 50 senttisiä. Mitä se sitten tarkoittaa, kun vertaa muualle? Tässä on siemenpuuhakkuita Lapista. Tuossa alimpana on viivalla esitetty se, että mitä tapahtuu silloin, jos siemenpuut jätetään korjaamatta ja maa on jätetty käsittelemättä, niin päästään tuonne metriin siinä 15 vuodessa. Ja silloin, kun maa on käsitelty ja siemenpuut poistettu ajoissa, niin ollaan 2,5 metrissä. Eli aikamoinen erohan se on tähän 50 senttiin. Eikä sekään nyt yllätys ole, että tiedetään hyvin, että mänty vaatii valoa, että se kasvaa. No kaikkia ei taimet kiinnosta, ymmärrän kyllä, varsinkin metsänomistajia kiinnostaa lähinnä se, että milloin niistä tulee puita ja kuinka isoja puita ja kuinka nopeasti. Niin tässä me itse asiassa ollaan täällä päässä nuo äskeiset tulokset, eli siellä ollaan vielä taimia ja sitten lähtee kasvamaan ja päästään tuonne 9 metriin 100 vuodessa. Ja kaikkia ei kiinnosta puiden pituuskaan, vaan nimenomaan se, että kuinka paksuja ne puut on. Ja tässä nyt on puiden läpimitta, rinnankorkeus läpimitta nimenomaan, eli 1,3 metrin korkeudella. Ja joissakin lähteissä tukkiläpimitta, eli 18 senttiä, saavutetaan 110 vuodessa. Eli semmoinen 30-40 vuotta myöhemmin kuin tasa-ikäisessä metsikössä. No, tällä kaikella me päästiin nyt sitten tekemään jo mottisimulointeja. Motista ehkä Jari Hynynen puhui enemmän tuossa iltapäivällä, niin sillähän ennustetaan metsän kasvua erilaisissa käsittelyissä. Ja tasa-ikäiselle kasvatukselle näitähän on tehty jo hyvin pitkään. Eli me simuloitiin, mitä tapahtuu, kun tehdään päätehakkuu ja sinne sitten maanmuokkaus ja käytetään siemenpuumenetelmää uudistamiseen. Ja nämä oli ihan Metsähallitukselta saatuja kustannuksia, mitä heille äestys ynnä muut toimenpiteet maksaa. Ja vastaavasti sitten tehtiin pienaukko-simulaatio. Mottia piti vähän viritellä. Siitä on nyt tulossa näidenkin tulosten pohjalta sitten niin sanottu erikamotti, tai sinne semmoinen palikka, jota sanotaan erikamotiksi, jolla päästään sitten simuloimaan näitä eri-ikäismetsiäkin. Eli tässä tehtiin Metsähallituksen käytäntöjen mukainen poimintahakkuu, eli tuolta harvennusrajalta
harvennetaan sitä metsää tuonne vähän yli lakirajan. Lapissa se lakiraja tuolla Männikössä on 6 ppa:ta, niin Metsähallitus tyypillisesti käyttää 6+2, eli 8 ppa:ta. Eli tuossa välissä se sahaa sitten maailman tappiin, eli puita kerätään pois aina kun on saavutettu toi yläraja. Ja tässä on tulokset. Tuon 0% alapuolella jatkuvapeitteinen on kannattavampaa, ja sitten tuon 0 yläpuolella tasaikäinen on kannattavampaa. Ja nämä on raakadatasta tehty, eli tätä ei ole korjattu vielä tilastollisella mallilla, mutta nyt näyttäisi siltä, että silloin kun puupääomaa siellä leimikossa on vähän, eli se on harva, niin semmoisessa tapauksessa jatkuvapeitteinen on kannattavampaa, mutta tasaikäinen on kannattavampaa tuolla kun mennään tuonne 15 pp:ään ja siitä ylöspäin, jopa 40%. No, johtopäätökset tuosta on, että puustoa pitää harventaa aika paljon. Puuston kasvu, siis että saadaan uudistumaan, puuston kasvu on suht hidasta. Ja jos puusto pääomaa edes kohtuullisesti, niin siinä tapauksessa tuo kannattavuus tasaikäisessä on parempaa. No mitä uutta? Minä olen nyt tuhlannut 16 minuuttia teidän aikaanne ja voin kertoa, että olisin voinut pitää tämän saman esitelmän 100 vuotta sitten ja yleisö olisi tuumannut, että mitä uutta kerroit. Niin kuin Jussi sanoi, niin se harsintametsätalouden, siis määrämittaharsintametsätalouden jälki oli aika rumaa. Ja sitä uudistumista ei tapahtunut. Eli se, mitä uutta me nyt on ehkä opittu, on juuri se, että millä tavalla me voidaan välttää ne ongelmat, mitä silloin tehtiin. Että saadaan se uudistuminen käyntiin. Ja ehkä juuri se, että meillä, jos meillä on pelkästään vasara käytössä, niin kaikki ongelmathan näyttää nauloilta. Eli meillä pitää siinä työkalupaketissa olla vähän muutakin kuin ruuvimeisseli, että saadaan ainakin niitä muttereita väänneltyä. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin tuo kokeiluhakkuututkimus tehtiin näiden rahoittajien rahoituksella ja tämän tutkimusryhmän voimi. Kiitos heille ja kiitos teille. Kiitos Pasi Rautio. Olisiko meillä kysymyksiä? Nyt molemmin puolin käytävää siellä olisi mikrofonia tarjolla, joten sieltä vaan kättä pystyyn reilusti. Eli siellä takana olisi ainakin herra silmälaseissa. Anna tulla. Yrjö Norokorpi. Kysyn, mikä on Raution mielestä peitteellisyyden raja? Pienaukko se ei ainakaan ole, mutta sitten kun mennään sinne suojuspuustopuolelle, tuleeko siellä se raja, mikä oikeasti on peitteellistä? Nyt seminaarin nimenäkin on jatkuvapeitteinen metsänkasvatus. Aika hämmentävää, että sitten nuo hyvin väljät asennotkin luetaan siihen mukaan. Sitten kuinka paljon kiinnitettiin huomiota näillä välialueilla ja suojuspuualueilla siihen, mikä on puuston rakenne, koska on hyvin olennainen merkitys sillä, mikä se rakenne on, mikä hakkuu tehdään. Eli toisin sanoen, silloin kun tehdään aitoa jatkuvan kasvatuksen hakkuuta, se tehdään yläharvennuksella, eikä suinkaan sillä, että väljennetään altapäin, jättäen niitä isoja vanhoja puita. Että niin ainakin näytti siltä, kun katsoo näitä kuvia, että ne oli aika lailla vain perinteisellä menetelmällä tehty. Sitten myöskin ihmettelen, kun moititaan määrämittahakkuita vanhoja, että ne ei olisi uudistuneet. Risto Sarvas julkaisi 1950-luvun alussa tukkipuuharsinnoilla hakattujen metsien uudistumisesta Lapissa. Ja siellä on erittäin hyvin kaikki mitatut kohteet mitattu. Niissä on aivan valtava määrä nuorennusta. Kannattaisi myös näihin vanhoihin julkaisuihin perehtyä.
Ja myös sitten professori Lähteen tutkijaryhmässä hän on analysoitu valtavasti näitä valtakunnan metsien inventoinnin koekenttiä aina 1920-luvulta eli ensimmäistä alkaen. Ja erityisesti siinä kolmosessa 50-luvun alussa mitattiin tarkasti myös taimettuminen. Niin sieltä näkee ihan tarkasti, miten se taimettuminen etenee missäkin puustoissa. Et kannattaa paneutua myös näihin julkaisuihin, mitä on tehty viime vuosisadan loppupuolella, eli ennen kaikkea 90-luvulla ja 2000-luvun alussa. Ei yleensä ole näkynyt viittauksia Luken tutkimuksissa näihin töihin. Kiitos kysymyksestä. Pasi, kiitos, joo. No ensinnäkin tuohon määritelmään, niin kannattaa tosiaan tämä ladata. Tässä on erittäin ansiokas katsaus siihen, mitä jatkuvapeitteisellä, jatkuvakasvatuksella, eri-ikäisrakenteisella metsällä, millä nimellä nyt rakasta lasta kutsutaankaan, niin Sauli on tehnyt siitä hyvän yhteenvedon. Mutta näin metsän omistajan kannaltahan se on aika selkeä. Se on laissa määrätty. Jos se aukko on enemmän kuin 0,3 hehtaaria, sille on uudistamisvelvoite. Sitä pienempää aukkoa ei tarvitse uudistaa. Eli se tulee se raja ihan laista. Ja se, että kun Lapissa kaataa 5 mäntyä, niin siinä on jo melkoinen aukko. Se on niin harvaa luonnostaan se metsä. Mitä tulee sitten taas tuohon uudistumiseen, meneeköhän mä nyt hyppään ehkä yhden kysymyksen jo ylikin. No joka tapauksessa niin ne vanhat metsän arviointi, niin kuin tuossakin oli tuo Sandströmin viite, niin kyllähän ne aika surullisia oli ne uudistumistulokset niissä määrämittaharsintametsissä. On toki semmoisia paikkoja, esimerkiksi laittuneet maat, joista löytyy aivan julmetusti taimia niin sanotusti, vaikka siellä tehtäisiin ihan mitä sattuu. Sitten taas, mitä tulee tuohon puustorakenteeseen, niin joo, se on ihan hyvä pointti, mutta kyllä me näissä tilastollisissa malleissa, mitä näiden pohjalla on, niin siellä katsotaan metsän rakenne, valtapituus, pohjapinta-ala, järeys, kuutiot, taimien lukumäärä, kaikki tämä yleensä katsotaan, että onko sillä vaikutusta, ja jos on, niin se jätetään malliin mukaan. Eli kyllä sitä nyt on ainakin yritetty katsoa. Toivottavasti mä nyt vastasin kaikkiin, 3 siitä muistaakseni. Yksi tiivis kysymys ehdittäisi vielä, jos jollain täällä edessä olisi vielä yksi kysymys. Sieltä mikrofoni tulee, ihan pieni hetki, niin saadaan tuonne etäyhteyksien päähän myös ääni kuuluviin. Antti Otso, Metsähallitus, Metsätalous Oy. Nyt kuultiin hyvä katsaus niin kuin pohjoisen männiköistä ja kohta kuullaan etelän kuusikosta, mutta kasvahan se mänty etelässäkin, niin tiedän, että tutkija ei mielellään käy spekuloimaan, mutta tiedetäänkö me vastaavan kaltaista tilanteesta etelässä jotain? No niitähän Saulilla on niitä kokeita ja käsittääkseni ne nyt ei suuresti eroa ne tulokset, että kyllä se mäntyvaloa vaatii uudistumiseen myöskin etelässä. Ja puut on pitempiä ja ehkä vähän tiheämpiä, niin se tietenkin tuo pikkusen erilaista siihen, kuinka monta runkoa pitää poistaa, että sinne valoa saadaan pohjalle, mutta kyllä mä uskon, että niin biologisena ilmiönä ei se valovaatimus männyllä mihinkään katoa. Kiitos.